Elikkä täältä se selkä sitten näyttää kalvovauksen jälkeen. Arva mitä, mulle isi oli ihan pilvessä eilen. Ihan tötsyt olin, joo. Tää on hyvä ennen tätä ratsastusta polttaa tätä kynää tässä vähän sen. En sitten tiedä, pelottaako enemmän vai mitä, mutta... Enemmän luontomoodissa. Niin, me ollaan enemmän yhteydessä luontoon. Riippuu varmaan vähän ihmisestä. Sitten kardiot suoritettu. Eläinten sekä ihmisen ruokinta-aika. Mä tein tänään tämmösen passion hedelmä banaani mansikka muhennoksen linnulle. Bullero! Isi teki ruokaa! Tuus kattoo, Bullero, mitä isillä on. Onko teidän ruokapöytä vähän paskana? Eikä isi on jaksanut siivota sitä. No niin. Bullero, tuu! No niin. No terve! Kauhea kiljuminen ja taistelu! Eikä kilju, kun on kovaa. Katsoko, hyvää ruokaa. Onko teillä tappelu menossa, onko? Ja mitä Bullero tietää? Mitä tiedät? Mm-hmm. No niin, sanos muuta. Arva mitä, Bullero. Isi oli ihan pilvessä eilen. Ihan tötsyt olin, joo. No niin. Se isi... No oliko? Meinaako? No ei nyt jaksa juksata tollanen. Nyt sä kuule puhut paskaa. Ei. Sä puhut ihan tätä paskaa. Kuule en usko. Ei. No niin. No niin. Siellä sä oot. Supertähti. Eikö sä oikein movie star, ootko niin? No niin. Pitäisikö sun mennä syömään? Kato, Ulli on syömässä jo, Bullero. Trolli ja Ulli on syömässä täällä jo. Siinä on trolli. Ja siinä on Ulli. Bullero ei kiinnosta ruoka. Se haluaa vaan olla meikäläisen tykö. No niin, on Bullero. Osaatko laulaa? Osaatko laulaa? No niin. Mennäänkö syömään? Mennään syömään, Bullero. Mennään. Sitten syödään taas tätä samaa velliä, mitä viimekskin. Täällä on tätä papaijaa ja jogurttia, riisihiutaleita, valkuaisia ja sitten tää jauheliha. Setti. Nyt mä laitan tähän ketsuppin sekaan. Tää naamari. Sitten mä vastailen vähän asiakkaalle WhatsAppissa valmennettavien kanssa vielä vähän aikaa, konsultoin heitä ja sitten lähdetään tekemään selkäreiniä. Melissa on tällä hetkellä vei meidän kissanpennun rokotettavaksi. Eli me löydettiin kissanpentu tuossa muutamia kuukausia sitten. Minkä mä saisin tämän kameran kivasti tähän näin. Eli kissanpentu ilmestyi meidän kotiin. Tai itse asiassa mun salille, että mä olin mennyt treenaamaan ja mä vaan löysin semmosen nääntyneen kissanpennun mun salille. Mä en tiedä, oliko joku vienyt sen sinne ja ajattelut, että ehkä noi gringot ottaa ton huoltoon. Tai oliko se joku katukissa tai jotain tosi pieni, ehkä kuin 4-viikkonen. Ihan rääpälä ja se on nyt sitten rokotettavana. Se on ollut nyt vähän eristyksissä kaikista muista meidän eläimistä, joka on ollut vähän vaikeuttanut meidän kotiarkea, että se on meidän makuuhuoneessa, me ollaan sitä pidetty lukittuna ja se on mennyt ihan siis mökkihöperöksiä se kissa oli, että sitten väliin viedään sitä ulos tonne ja väliin mä ottan sitä tonne salille mukaan, kun mä tein vatsoja ja välillä viety sitä lintua etaukseen, siellä se on saanut sitten leikkiä enää, mutta joo, sen nimeksi tuli Ozzy. Ozzy Osbornin mukaan nimetty. Meidän kaikki kissat on nimetty joku artistin mukaan, eli Ozzy Osbourne, sitten on Elvis,
olette ehkä kuullut. Kurt Cobainin mukaan nimeltään sen nimi on Kerchi. Ja sitten on Jeffrey, ja se on Jeffrey Starin mukaan. Niin tota, koirien nimet on Rafael ja Lucifer, ne vedettiin ihan arkkienkelien mukaisesti. Ja sitten meillä on Bullero, Trollero ja Ullero on linnut. Meillä oli neljäs lintu, mutta se eli vain joku kuukauden meidän luona. Se kuoli. Ei siitä sen enempää. Se ei vaan ollut vahva. Se vaan sai joku haavan, jonkun bakteerin. Ja se oli oikeastaan koko sen ajan eläinlääkärissäkin, että maksettiin kalliit eläinlääkärin hoitokulut. Sitten oli kolmas eläinlääkärin reissu, kolmas päivä. Ja sitten vaan ilmoitti, että lintu on kuollut nyt. Se ei ikinä oppinut lentämään. Vähän surullinen tapaus. Ja en tiedä, haluanko mä nyt lisää. Se on vaan niin kauheeta aina koko eläin kuolee, että surettaa pitkään. Mutta tota, joo, ei siitä sen enempää jalla nyt itke tässä. Tänään katsotaan, jos käydään tuossa meidän tulevalla kommuuniasunnolla, mun tulevalla toimistolla. Käydään siellä ehkä tuossa ja sitten mennään vähän ratsastelemaan tänään vielä. Yeah. Sitten aletaan reenailemaan. Mä oon tehnyt jo noin lämmittely, mobilisointijutut. Mä en oo jaksanut niitä kuvaa sen takia, kun mä teen niitä, niin mä liikun paljon. Mä teen tuossa, mä menen tonne. Ja jos mulla on kamera, niin mä joudun asettaa sen tripodin nätisti ja näin. Ja kun mä tuun salille tälle dietillä, niin on vähän nuutunut olo. Niin toi lämmittelyjutut on se, kun mä saan veren kiertää ja mä herään. Mutta mä en onnistu siinä heräämisessä, jos mä joudun siirtää kameraa ja säätä hirveästi. That's why mä en ole kuvannut. Muut varmasti tullaan kuvaamaan. Varsinkin kun tulee kameramies ja näin, niin sit se tietysti auttaa mua näiden kanssa. Nää saa vähän eri perspektiiviä, eri kuvakulmia nämä jaksot myöskin. Tänään olisi kaksi selkäreeniä taas. Mä en tiedä, teenkö mä tokaa reeniä. Tänään olisi vähän viilempi päivä, ehkä jopa onnistus tehdä kaksi reeniä. Kroppa on aika hakattu. Niin mä mietin, että tarviiko se nyt kahta, mutta tässä reenissä pitäisi tehdä raskasta soutua. Me mennään vähän niin kuin tilanteen mukaan tässä. Katsotaan vähän, miten keho reagoi, miten voimataso, miten keskushermosto jaksaa. Alaselkä ja keskivartalo on aika hakattu jo, että kuinka paljon mä pystyn tehdä raskaat soutu ja näin. Et jos se keskivartalo alkaa pelaa pois, niin sitten se raskas osuus jää tekemättä ja sitten mä ehkä pumppaan. Mutta jos mä tässä onnistun tosi hyvin näissä raskas souduissa tänään tässä tehdä ja jaksan vielä pumppaa ylhäältä päin tuleviin, niin sitten se riittää tältä päivää. Meillä on paljon tehtävää, mutta tänään aika hakenee tuulettimet, mitkä mä putsaa. Me yritetään käydä asioilla, me käydään ehkä tuolla vähän mestoilla, että jos menee päivä liian pitkäksi, niin se toka reeni ei tule onnistua vaan yksinkertaisesti. Et siksi on ehkä vaan parempi yrittää hakkaa ekassa reenissä kaikki pihalle. Mutta mennään tilanteen mukaan. Raskasta soutua pitäisi tehdä. Toi T-kulmasoutu on ollut paras juttu. Mä pelaan kuitenkin nyt sen varaan, että keskivartalo on vähän väsynyt näin ja yhdistän kaksi reeniä. Niin mulla on ollut siinä ekassa reenissä tapana tehdä tuommoinen latissimusisolaatiopumppi. Että mä teen tätä pullover-konetta, tässä näin. Mä teen pulloveri köysille. Sitten mä teen tätä latissimuskonetta, mikä mulla on täällä näin. Elikkä ideana on se, että mä vedän täältä ylhäältä boom latseille. Elikkä mikä latissimuksen tehtävä on, niin se on aina tuoda olkaniveltä tai humerusta, eli tätä lihasta, tätä luuta lähelle sun kehoa. Eli pääsääntöinen tehtävä latissimuksella on tuoda, miten mä näytän, tämä liike, kyynärpää kohti kylkeä. Mutta se tekee myös täällä tehtävän. Eli jos sä kokeilet tälleen, mitä tapahtuu latsille, niin se jännittyy, kun sä vet sen näin. Siksi esimerkiksi leveä ylätäli vähän aktivoi myös latissimusta. Mutta me tehdään nyt tuolta vähän niin kuin olkanivel irralla, jolloin se menee vähemmän teräksellä toki. Sitten me tehdään täältä, ja kun nuo kolme liikettä on hakattu Giant-sarjana, niin mä lähden tekemään vielä leuan vetoja kapealla, eli vielä tosta noin, ja vähän aktivoin hauiksia,
ja auton hauiksilla vielä muutama liikkeen. Ei tuu montaa, tuossa leuvavuodossa mä saan ehkä 12, ehkä 4, ehkä 5. Mut se onkin se pointti, että me vaan tehdään sen ihan lopuksi. Ja yksittäisnivel liikkeellä aktivoidaan aluksen latissimus, joka tulee tähän hirveä pumppi sinne latsille. Kaihan sarja, 4 liikettä putkeen, 4 sarjaa. Eli aloitan kevyellä, sitten porrastetusti ylöspäin. Tuokassa sarjassa tulee jo pumppi. Ekassa sarjassa mä en tee vielä leuvanvetoa. Leuvanveto tulee vasta tokassa kolmannessa neljännessä sarjassa mukaan. Ja kun tää 4 sarjan setti on tehty, niin sitten mä lähden tekemään niitä raskaat soutuja. Niin mun ei tarvitse käyttää niin paljon myöskään painoa, jolloin se keskivartalo säilyy vähän sen. Eikä hyvä strategia myöskin, jos haluat tehdä jotain raskasta, mutta sä et halua mennä maksimaalisiin kuormiin jonkun asian takia, niin tuolleen sä haluat vähän pelata sitä voimaa tavallaan pois. Eihän se lihas tiedä, paljonko siinä tangossa on kuormaa, se vaan tietää, kuinka raskas se liike tai se kuorma on sille kyseiselle lihakselle sillä hetkellä. No. Eli jos teet vitosen treenin alussa vaikka jalkapressissä, sulla on hirveä määrä painoa 600 kiloa siellä. Mutta jos teet vitosen jalkapressissä treenin loppuun vikana liikkeenä, sillä käydään 300 kiloa. No. Se on silti vitonen, raskas vitonen sille lihakselle, kun se on vaan hakattu puhki siihen mennessä. Tämä on se ideologia. Joten lähdetään pumppailemaan. Mä kuvaan yhden sarjan tätä. Mä en jaksa liikuttaa tätä kameraa, kun tässä on 4 liikettä. Niin mä kuvaan yhden kierroksen tätä settiä ja sitten lähdetään tekemään soutuja. Tässä tulee ihan törkeä supistus. Tää on ihan älytön latissimukselle tää laite. Ihan luokaton, ihan törkeä pumppi. Vittu mikä painee. Sitten vielä leukoja. Huhu. Huhu. Oh yeah. Feeling good on a Friday. Oh yeah, baby. Oh. Kyllä se lähtee. Kyllä se lähtee. No niin. Sitten lähdetään nousemaan porrastetusti taas tässäkin. Sama homma. Sama homma niin kuin aikaisemmin. Katsotaan mitä tuntuu tänään. Viimeksi tuntui aika pahalle. Tai keskivartalo oli vähän väsynyt. Jep, let's go. Okei, 4 levyä. Tää mä aina luokittelen jo niinku treenipainoksi. 2 lämpäriä. Tuntuu tosi hyvälle. Oikeestaan. Että otetaan tällä ihan semmonen hyvä sarja. Ja sit tunnustellaan ja mietitään, että
lisätäänkö vielä levyä vai mitä lähdetään toimii? Jeppistä. Se ei tuu, jos pyytää. Sitä täytyy käskeä, komentaa. Ei vittu, ei tunnu hyvälle. Tai tuntuu hyvälle, mutta... keskivartalo on väsynyt. Se tarvitsi palautumista. Joo. Huomenna on onneksi lepoa. Huomenna on lepoa tiedossa. No, mä teen yhden sarjan tälle vielä, koska toi jäi vähän vajaaksi. Yksi sarja tällä vielä. Sillä lähdetään vetää ylhäältä päin. Ylhäältä päin vetoi. Tehdään ylhäältä päin vetoja. Nyt huomioi, jos siellä kumminkin ihmiset kattelee näitä ja kopioi juttuja, niin tässä seuraava juttu, mitä mä teen, ei ole niille, jotka joilla ei vielä ole kunnon lihasmassa. Eli tosi useasti näkee kaiken maailman bikinityttöjä sun muita. Ne menee polville ylätaljaan ja ottaa yhden käden ja yrittää. Ja, joo, ehkä tuntee joku supistuksen, mutta ei semmoinen ole kasta lihasmassa. Se tarvii voimantuottoa. Niin kuin, sama se, että reiden ojennuksilla kukaan ei kasvattanut isoja reisiä. Ne reidet tulee kyykyllä, hakkikyykyllä, jalkaprässillä ja tällaisilla. Miksi mä teen tätä? Mun ylätalja, se on niin hirveän hyvä. Mulla on vähän huonompi ylätali täällä. Ja mulla on lihasmassa ja mulla on hermotusta sen verran, että mä yritän tämän raskaalla kuormalla, että oikeasti raskaalla. Ja mä aktivoin hauiksen pois, mä yritän vaan vetää sitä kyynärpäät kylkeen, sitä latissimuksen liikettä. Sama asia tavalla, mitä tää pulloverkone tekee. Ja mä teen lennosta, pum pum pum, oikea käsi, vasen, oikee, vasen, oikee, vasen. Ehkä mä spämmään tätä vaan pitkän aikaa ja tykännyt. Mä haen vähän kulmaa eri tuolta, sitten mä tuun täältä, sitten mä käännän kyynärpäät vähän tohon suuntaan. Eli mä haen viimeiset voimat tuolta ylhäältä päin vedettynä täällä yhdellä kädellä. Mutta en suosittele, että jos sä haluat tehdä ylhäältä vetoja, leuvavetoja, ylätaljaa, latissimus pulldown, käyttäkää tankoa, tehkää se laitteessa. Et tosi useasti nähdään tehdä kaikenlaisia hilavitkutusliikkeitä, joksika mä tämänkin luokittelen. Mutta mä silti pyrin tämän tehdä isolla kuormalla. Laitetaan vielä, nyt kun puhuttiin isosta kuormasta, niin laitetaan oikein yli iso. Laitetaan ihan enkat tohon nyt, niin ei pitäisi ainakaan tulla liikaa toistoja. En lähde heilumaan, koska toistosarjoja tulee monta tässä. Sitten oikein, mä vain vähän otetta, vähän kulmaa. Mutta vähän helpommaksi kotiin hammeri, koska hauis pääsee vähän aktivoitua enemmän. Sitten mä tiputan 20%. Jatkan taas, mä tuun vähän lähemmäs.
taitaa vähän kroppaa, mä saan tarkemman supistuksen. Ei lähde hakemaan venyttystä tässä. Ja yhdet vielä. Huhhuh. Back to back. Oikea vasen. Pieni lepo ja sitten vielä tokasarja perään. Feeling good. Siinä me tehdään varmaan trapezius soutuu. Kova ydinmassa kolmosen. Äijät tietää tätä seuraava liikkeen. Siinä on muuten hyvä ohjelma, jos haluatte itsellinen intensiivisen treeniohjelma. Vähän samanlaista treenaamista, mitä mä tässä teen, toteutan näissä videoissa, niin tuota kova ydinmassa tyyliin. Niin toi kova ryhmässä kolmonen on tosi hyvä. Siinä on tosi hyvät opetusvideot. Pitkät videot, missä mä tällä tapaa just puhun ja näytän liikkeet, missä kulmassa mikin tehdään ja miten saa tehdä niitä teho irti. Niitä liikkeitä mä teen edelleen. Että jos haluat itsellesi treeniohjelman, edullisen treeniohjelman, jolla varmasti, idiotti varmasti, takuu varmasti lihaturpoa, niin kova ryhmässä kolmonen. Se on niinku, se on takuu varma kehitys. Ja saat treenaa niin paljon, että tulee ihan paha olo. Ei varmasti jää sellainen fiilis. No, olisi voinut tehdä vielä, ei. Ja jos jää sellainen fiilis, niin sit sä teet kyllä tosi löysästi ne sarjat. Siinä on tekemistä, volyymiä, intensiteettiä, hyvät video-ohjeet, ruokavaliot myöskin. Elikkä jos joku haluaa itselle ohjelma, niin se on se, mitä mä täydellä sydämellä suosittelen teille. Ja meillä on vuorossa trapezius soutu tähän täältä salatalissa tangolla. Eli ideana tässä on se nyt, että ainut liike, missä me viedään kyynärpäitä sivulle ja yritetään viedä lapoja yhteen. Missä muussa liikkeessä me yritetään viedä lapoja yhteen selkätreenissä. Kun me halutaan kasvattaa leveyttä, niin me unohdetaan ne lapojen yhteenviemiset ja se trapeziuksen, rompoidiuksen tehtävä. Ja keskitytään siihen ulkanivelen abduktio ja extensio, eli tuoda se kyynärpäätä kohti kylkeen. Tässä ideologia on täysin eri, eli aluksi vedetään tänne levelle. Sitten kun tulee failure, pieni paussi, ja sitten lähdetään vetämään kyynärpäät kylkiin. Autetaan latseella saamaan pakkotoistoja tavallaan trapsille. Eli tapahtuu käytännössä näin. Tässä vaiheessa ei tarjonnut tämän lämmittelysarjan, kun alkoi olla joukko aika lämmin. Eikä nojata taakkepäin. Huili ja kyynärpäät kylkeen latsit mukaan. Tää on Dorian Yatesilta opittu liike, niin Dorianilla oli kova selkä, niin selvästi tietää mitä tekee. Ihan kiva paine. Mä otan ottaa muutamat poset, katsotaan miltä näyttää ukko. Oh yeah.
Oh, ja nyt mä fiilan sen. Oh yeah, nyt tuntuu. Oh yeah. Jebbis. Okei, sitten meillä on tällainen kalvon venytys setti. Lihakset on nyt pumpattu täältä verta. Mellu laittaa kupit mulle, sitten mä lähden venyttää kuppe vastaan. Venyttää kalvoa, venyttää lihasta, laittaa kuona-ainetta liikkeelle. Niin tää on näitä oman salin etuuksia. Etä vaan se tuohon, niin saa sen siitä näppärästi. Oman salin etuuksia, kun no voihan tätä vaikka julkisellakin salilla tehdä. Mutta jengi varmaan vähän kattelee, että mitähän vittua. Tässä fitness-salilla ei voi kyllä olla ilman paitaa. Niin, no se on joo, pitää olla ilman paitaa, mutta kyllä mä tätä niinku overallille tein itse asiassa. Mä menin sitten sinne venyttelyalueelle ja laittelin siellä kuppeja reisiin ja sitten venytin etureisiä auki, kun ne etureet oli ihan pumpissa. Mä luulen, että tällä kertaa odotan laittaa vähän enemmän tänne eteenpäin, tänne kanssa. Haluatko taas yhtä tiukalle? Joo, aika hyvä. Ja mä olen siis koulutettu hieroja, manuaaliterapeutti, mä hoitan turheilijoita työkseni 3 vuotta. Että mä tiedän mitä mä teen ja mä oon todistanut tämän toimivaksi, auttanut mua. Itse asiassa hauska tarina. Kun mulle tehtiin ekan kerran, ai saatana, ekan kerran tehtiin kalvojen avaushoito mun käsiin, niin mulla kasvoi kädet 1,5 senttiä sen hoidon ansiosta. Saman tien boks, ne muutti muotoaan ihan suorastaan ja siinä meni kyllä 10 päivää varmaan palautua siitä, että uskallisi edes treenata seuraavan kerran, mutta vittu kun meni treenaamaan sitten parin viikon päästä käsiä, niin se oli ihan kuin olisi niin kuin uusi pari käsiä laitettu. Että se oli kyllä ihan maaginen kokemus suorastaan. Tää ei hirveän kivalle tunnu. Te ette ehkä näe sitä kameralla, mutta mun oikea käsi siis tärisee tällä hetkellä. Että siellä on toki... Tää antaa myös itse asiassa hermon radoille aika paljon lisää tilaa ja liikkumavaraa. Että nää kupit ei saa olla hirveän pitkään sussa kiinni. Ja nyt siis... Mä en pysty edes nostaa kättä, eli mä toisella kädellä nostan käden tänne ylös hitaasti. Mä laitan versat kiinni, sidon itteni tuohon tankoon, ai, nyt käsi on lukossa tuolla ylhäällä. Sit mä lähden laskemaan itteeni, sattuu ihan saatanan paljon, anna vaan laskee, venyttää vitusti. Sitten mä lähden viemään mun kroppaa toiseen suuntaan. Mä sain isomman venytyksen ja nyt mä teen tämmösen maagisen jutun, joka sattuu ihan vitusti. Eli mä purottaudun tolle käden varalle ja nyt tää venyttää ja avaa nää. Ja tässä saattaa lentää muutama kuppi auki. Oh. Ai saatana, okei, ja sitten pois. Ja nyt mä siis pystyn nostamaan kättä. Mä en ole aikaisemmin myös pystynyt nostamaan noin kuppien varassa. Eli... Se oli joskus vähän veri. Joo. Joskus on lentänyt vähän verta, mutta se veri lentää sen takia, koska mä oon injektoinut siihen paikkaan. Ja siellä on tavallaan pienen pieni reikä, joka on täysin umpeutunut. Niin sitten kun sitä lähdetään imemaan, niin se saattaakin sitten vähän repeä se injektiokohta tai se reikä siinä. Ihan siis luokaton tunneero oikein ja vasemman puolella. Oikein tuntuu löysälle. Veri lähti virtaamaan, vaan tunnen semmoisen niin kuin efektin, tiedätkö, kun siellä tavara liikkuu. Jos olisi hierontavasara, niin hierontavasaralla olisi tosi mahtavaa vetää tämän jälkeen. Mulla on hierontavasara, mutta
se laturipiuha oli mennyt rikki siitä. Mulla on toisia piuhoja siihen, mutta mikään ei ole tahtunut toimia, synkännyt siihen. Eli mun pitäisi saada uusi laturipiuha siihen hiertovasaraan. Ja sillä voi vetää näiden kuppihoitojen jälkeen ja ennen toki, mutta jos sun lihas on jo pumpissa, niin se ei välttämättä paljon mitään ihmeempää tee se hiertovasara. Mutta jos kylmiltä lähtee käyttämään näitä kuppeja, niin aluksi hiertovasaralla vetää rundin, sitten kupit ja sitten uudestaan hiertovasara. Mutta nyt kun mä yhdistän tätä tähän salitreenaamiseen pumppiin, niin ja miksi myös pumppiin? No, tässä on idän se, että mä oon injektoinut, laittanut hormonit sillä tavalla, että se neste, elektrolyytit, kaikki, mä vaan pumppaan niin paljon tuonne latseihin. Niin kuin tehtiin se Gaiantsaari sinne alkuun, me vaan pumpataan sinne niin paljon vertaa, tehdään raskaita soutuja sun muita, täydetään se lihas ihan täysin verellä nesteellä. Ja sit kun se on niin, niin pinkeänä, niin sit sitä lähdetään vielä niin väkisin niin repiä auki ja venyttää. Niin se lihas venyy, se kalvo venyy semmoisen kokoon, missä se ei ennen ole ollut, ja tämän myötä sitten siellä on enemmän tilaa kasvaa. Miettikää lihaskalvoa sillain, ajatelkaa se näin, että se on niin kuin ilmapallo. Ja kun sä ekan kerran puhalat siihen ilmapalloon happea, se ekaa kertaa lähtee venymään, niin sehän on, kiristää paljon vastaan, se on painaa enemmän painetta, enemmän, mene nyt. Ja mitä isommaksi ilmapallo kasvaa, sitä haastavemmaksi se muuttuu ja saada sitä happea sisälle. Mutta jos sä päästät sen ilmapallosta ne pihalle, ja hapet pois, ja lähdet uudestaan puhaltaa, niin sehän on paljon löysempi se kalvo siinä päällä. Sehän venyy helpommin sen täyteen kokoon. Niin lihas on samanlainen. Jos on joskus ollut isompi mitä ennen, ei pelkästään lihassolujen määrältä ja koolta, mutta myöskin faskevenytykseltä ja näin, niin iho venynyt, niin siellä on enemmän tilaa, siellä on enemmän kapasiteettia kasvaa silloin. Jokainen kunnon bodari tietää sen tunteen, kun sä oot isoin mitä ikinä ja kaikkialla kiristää ja kädet puutuu ja liikkuvuus on huono. No sen takia, kun se on niin ahdasta. Sitä ei mobilisoitu, sitä ei ole avattu tarpeeksi. Eli nyt vielä toinen puoli. Ai saatana. Oh, versat kiinni. Jep. Joo, paineet lähtee. Mutta tällainen hoito vedetään tähän treenin loppuun. Ja tähän päälle mä sit pumppaan pikkusen takaolkapäitä vielä. Ja saatan joskus useasti ottaa jonkun pienen pumppijutun vielä. Eikä mä saatan ottaa tuossa smittitangolla. Kulma soutuu ihan vaan pelkällä tangolla 30 toista sarjaa, että mä pumppaan sinne vielä kerran verta sinne lihakseen. Ja sit se on niinku siinä. Elikkä täältä se selkä sitten näyttää kalvoavauksen jälkeen. Puxa a tua perna pra frente. Aí. Um pouco mais. Aí. Alkuspiikit taas unohtu, että tultiin heppaa kunnille. Opeka. Se on kyllä varmaan käynyt kaikille jo selväksi tässä vaiheessa. Tultiin heppa tunnille. Hirveet muskelit tuolla tuossa jalassa. Tää on kyllä todella kiitti. Niin vaikuttaa kyllä. Se on pieni lehmisotus. Se on vähän semmoset lehmismäiset kasvonpiirteet. Olisiko alkuspiikki? Sitten lähdetään joka kertaa Alisalle ratsastamaan. Laitteiden laittamista. Sapulointia ja sitten me mennään
mutalammikon läpi. Onneksi on bootsit. Sanoin just tuossa Timolle automatkalla, että ennen kuin me edes muutettiin tälle landelle, niin Timo osti meille nämä bootsit ja tuommoiset hatut. Niin tota. Nyt kävi näin, että osti hevosiakin. Tuli merkitys hatulle ja bootselle. On se kyllä hieno hevonen, hä? On. Oh. Hevoskouluttajan hevonen, oma hevonen kuitenkin. Niin kyllä se, vaikkei siellä pari vuoteen ratsastettu, niin kyllä se jotain osaa. Joo, mestari halusi siitä vielä vähän kuukauden verran sitä niin kuin kouluttaa. Kun mä just sanoin, niin kuin, että mä en voi loukkaantua. Mutta tota, että se pitää olla rauhallinen, hyvin koulutettu. Helposti käytettävissä amatöörille, jolla ei oikeasti ole kokemusta hevosista. Meillä lähti tämmönen uusi harrastuskäynti, heppailu. Tää on hyvä ennen tätä ratsastusta polttaa tätä kynää tässä vähän. En sitten tiedä, pelottaako enemmän vai mitä, mutta ainakin ollaan enemmän luontomuodossa. Niin, me ollaan enemmän yhteydessä luontoon. Riippuu varmaan vähän ihmisestä, että mitä okay, käy kenen. Nyt alkaa olla niinku pehmeä olla, eikä tuolla mennä smoothisti vaan silleen chillisti varata sitä vähän sitten. Katsotaan mitä käy. Olis sen tekis mieli vähän kipittää jo. Noni. Hyvä Timpsu. Täällä on vähän ongelma tän suitsen kaa. Ei kuolaimien kaa. Joku sitä ehkä vähän pitää. Näytätkö me oikeat cowboyt? Näytät. Panisin. Se revolveri pitää olla ihan vaan koristeena. Mut kela, kuinka siistiä tääkin tulee olemaan, kun me voidaan mennä kahdestaan ratsastelemaan. Kun täällä on tosi paljon tuommoista maisemaa, tuommoista vuoria, vuorta sun muuta. Voidaan mennä niin, että kun on treilejä ympäri ämpäriä. Käydä lähikaupoissa sun muuta. Jep. Treffeille. Mietin tota ihan samaa kyllä just. Vittu mä vaan tullaan. Älä. Noni, nyt vähän tasottu. Maa. Käännäks mä tuon kameran? Alright, tämähän alkaa pikkuhiljaa jo sujumaan. Ja tota, tänään on tämmönen vlogi, vähän reiniä ja vähän hevosseikkailuja. Ja tota, kuten viime jaksossa puhuttiin, että iltasatu pitäisi aina kertoa, niin uppa. Tämän päivän iltasatu menee näin. Olipa kerran VR:n juna, joka oli aikataulussa. Hyvää yötä.